Minä olen Mia Wallsten ja toimin kehittämispäällikkönä Työterveyslaitoksella ja mun asiantuntijaosa-alue on nimenomaan digitaalinen oppiminen. Ja tänään tosiaan tämä Opi ja oivalla verkossa. Työterveyslaitos on varmasti ihan kaikille teille tuttu. Me olemme sosiaali- ja terveysministeriön alainen tutkimus- ja kehittämislaitos, mutta olemme palkanneet myös tämmöisiä digitaalisen oppimisen asiantuntijatiimiä ja sitten teknistä osaamista riittävästi, jotta me ollaan voitu lähteä kehittämään teille avuksi erilaisia digitaalisia palveluita, jotta saamme kehitettyä entistä parempaa tutkimusta, hyvinvointia työstä teemalla ja entistä parempia palveluita teille sinne arkeen. Ja tänään puhutaan hieman siitä, että mitä se tarkoittaa oppia ja oivaltaa verkossa. Eli kysymys kuuluu, voiko työhyvinvointia oppia ja oivaltaa verkossa? Olen täsmälleen samaa mieltä edellisen puhujan kanssa, että ei ole vain työhyvinvointia, vaan on hyvinvointia. Me haluamme sekä työhyvinvointia, hyvinvointia että turvallisuutta korostaa kaikessa meidän toiminnassa. Ja mä menen ja väitän, että kyllä voi. Mä oon tehnyt jo kymmeniä vuosia digitaalisen oppimisen saralla ja se oli hiukan huvittavaa se meininki siellä 90-luvun puolella, mutta voin vakuuttaa, että nyt on helppoa ja mukavaa, kun on nähnyt sen koko kaaren. Lähdetään ensin vähän haasteista. Haasteet oppimisen esteinä. Hyvin usein, kun lähdetään puhumaan kouluttamisesta, oppimisesta, niin silloin meillä on heti niitä ensimmäisiä haasteita. Se on se aika, se on se raha ja sitten se muutos. Yksi asia on varma ja se on muutos. Se tuntuu olevan joka päivä meillä läsnä. Meillä hyvin usein esteenä on, että ehtiikö koulutukseen, pääsenkö mukaan näihin tapahtumiin. Se kiire on semmoinen leimaava piirre. Kaikilla tuntuu olevan kiire, tai ainakin kun mä paljon keskustelen asiakkaiden kanssa, niin tuntuu, että kaikilla meillä on kiirettä. Raha on toinen este. Koulutukset koetaan, että ne on kalliita. Meillä, jos organisaatiossa tapahtuu muutoksia, niin ensimmäisenä vähän sieltä sitten säästetään, vaikka se olisi just se, olen samaa mieltä, hyvinvoiva työntekijä on tuottava. Itse asiassa meidän tutkimus, Työterveyslaitoksen tutkimus, on tutkinut työn imua pitkään. Ja meillä professori Jari Hakasen johdolla on todettu ja todistettu tutkimusten avulla, että työn imun kasvaessa myös työn tuottavuus kasvaa. Ja tämä on kaikki kytköksissä toisiinsa. No, jos mennään noista esteistä niihin hyötyihin, niin verkkovalmennukset digitaalisen oppimisen avulla me uskotaan, että me pystytään saamaan suurempi joukko tärkeän tutkitun tiedon äärelle ja maan johtavien työelämäasiantuntijoiden kanssa keskustelemaan. Ja se digitaalisen oppimisen avulla me saadaan tämä toivottavasti yhdessä niitä synkkiä pilviä tästä Suomen maasta. Saadaan ihmiset pysymään töissä, saadaan ihmiset voimaan paremmin töissä ja toivottavasti monelle myös oman elämän arkeen niitä semmoisia jaksamisen tukimuotoja. Koulutuksen takia ei tule poissaoloja silloin, kun tehdään digitaalista oppimista. Siihen voi riittää semmoinen 15 minuutin viikon tietoisku ja osallistava meininki. Monet meistä oppii sillä tyylillä, että me vähän selailemme ensin ja katsomme jonkun videon, mutta sitten se tieto jää muhimaan tuonne meidän päähän. Ja itse asiassa tähän liittyy tosi vahvasti muutospolku, jota me ollaan myös tutkittu ja otettu ihan konkreettisesti käyttöön yhdessä verkkovalmennuksessa. Tämä on tosi mielenkiintoista. Mutta sitä ennen toki siis verkossa tehtävä koulutus on edullisempaa. Samalla hinnalla saa pitempi kestoisempaa useammalle henkilölle, kun se, että otettaisiin tämmöisiä workshoppeja ja muita, jotka tarkoittaa sitten kalliimpaa hintaa. Ja muutos on ikään kuin se ydinasia, ja siihen muutokseen mä haluan tässä hiukan pysähtyä. Meidän tutkimuksissa on tehty
siis tutkittu tuhansia ihmisiä esimerkiksi palautumisen osalta. Tuossa äsken tuli niin vahvasti sitä palautumista, niin en malta ottaa sen tai jättää ottamatta sitä esimerkiksi. Jos ajatellaan sellaisia asioita, kun me olemme lapsesta asti kuulleet, että nuku riittävästi, syö hyvin, älä ressaa, se on se paras, kiire on vaan tunne, älä nyt, ei se kiire mitään, että kyllä se siitä, ja liikuntaa pitäisi harrastaa, ja lautasmallista on hoettu niin kauan, kun olet ollut täällä, niin muistat varmasti. Mutta ihmisen päässä ja ihmisen tekemisessä muutos vaatii aina vähän pidemmän aikaa. Me tiedetään nämä jutut, mutta ensimmäisessä muutoksen tekovaiheessa sen me kaikki tunnistamme. Siihen kuuluu tyypillisesti tämmöinen isipuhe. Pitäisi ottaa vähän jättää illalta vaikka roskaruoka pois. Itse asiassa mulle yllätyksenä oli, että itse asiassa iltapala on ehdottoman tarpeellinen. Että 6 jälkeen, ettei saisi syödä, niin se on roskaa, älä usko sitä, vaan että sun aivot unen aikana tarvii energiaa, jotta ne pystyy palautumaan. Tämä on mielenkiintoista. No sitten kun sulla on sisäinen puhe tekee töitä, että pitäisi sitä tehdä tai tätä pitäisi tehdä, mutta sitä pitäisi, mutta puhetta on tehty riittävän kauan. Sen jälkeen sun aivot lähtee tekemään sellaista hyödyt haitat. Kun sä oot riittävästi sitä itsellesi puhunut ja saanut riittävästi tukea, niin silloin sä lähdet suunnittelemaan muutosta ja kokeilemaan. Silloin on tärkeää askeleet, pienet askeleet ja tavoite. Muista se, että silloin yksikin hyvä tai huono tavoite on parempi kuin tavoitetta ei ollenkaan, ja yksikin pieni muutos, jos se jää pysyväksi, sillä on valtava merkitys työhyvinvoinnin tai oman hyvinvoinnin kannalta. Ja niin, se sitten tuommoinen yksi muutospolku voi yhdellä ihmisellä, se voi olla vuosiakin. Ja siltikin, vaikka pääsee ihan tuonne toiseen äärilaitaan, hyvin menee, mutta menköön. Mä oon saanut jonkun pysyvän muutoksen aikaan. Niin silti sitä pitää pysähtyä aina välillä tarkastelemaan, että miten mulla menee ja saanko mä pidettyä tämän. Pienillä asioilla on iso merkitys. Ja tutkimusten mukaan on parempi todennäköisyys onnistua, jos saat apua siinä, olet valmis vastaanottamaan ja saat apua siinä muutoksen polun aikana. Eli niitä kannattaa harkita. Meidän verkkovalmennuksissa on kysytty palautetta. Tämä liittyy yhden meidän palautumiseen liittyvään palautteeseen, eli meillä on tämmöinen koulutus, kun virtaa palautumisesta. Ja siellä oli hauska huomata, että tämmöinen keski-ikäinen naisihminen, niin kuin minäkin, niin oli hyvin skeptisesti tullut kurssille mukaan ja kirjoitti meille sitten tällä tavalla, että en ole enää epäilylinja. Nyt löytyi joku semmoinen, mistä minä pidin. Ja mä väitän, että meidän valmennukset, sen lisäksi, että meillä on nämä johtavat työelämäasiantuntijat, työelämän tutkimus, ne viimeisimmät tutkimustulokset, toki ne me jaetaan aina kaikille, niin kuin pitääkin. Me lähdetään siitä liikkeelle ja sitten meillä on vahvat pedagogiset periaatteet. Aina tavoite, itse asetetaan, me kerrotaan myös tavoitteita. Aina heti käytäntöön sovelletaan, aina heti arjessa otettavissa mukaan. Eli voin heti soveltaa, samana päivänä voin kokeilla jotakin, se on tosi tärkeää. Sitten se, että kun ollaan verkossa, niin ikinä ei olla yksin. Me pidetään huolta siitä, että se yhteisö saa siellä, muut oppijat keskenään pystyvät auttamaan. Ja hyvin usein meillä valmennuksessa on päivittäin meidän johtavat työelämäasiantuntijat mukana. Ne on siellä digitaalisessa päiväkirjassa sparrailemassa teitä. Ja että sillä tavalla päästään pitkäkestoisesti vastaanottamaankin sitä tukea. Ja koitetaan luonnollisesti olla hyvin kannustavia aina, että ei moittimalla ei hyvin useinkaan oppimista saa aikaa. Että kannustavasti ja mieluummin sellaisessa paketissa, että ei tarvitse opettaa, että miten tätä käytetään. Että jos ei sitä heti osaa käyttää, niin sitten se ei ole sopiva. Tässä nyt muutamia esimerkkejä, mitä meillä on valmennuksia, verkkovalmennuksia. Ja mehän ollaan voittoa tavoittelematon organisaatio, mutta näissä toki me pidämme
pientä velotusta niistä hinnoista ja muista lisätiedoista, voi tulla kyselemään meidän osastolta. Ja mä nopeasti näytän teille 4 pientä makupalaa näistä. Puhun tuosta virtaa palautumisesta, se mitä jo mainitsinkin tuossa. Eli siinä on 3 kuukauden kestoltaan oleva valmennus, jossa on tällaisia henkilöitä kuin työterveyspsykologi, ravintoterapeutti siellä esimerkkeinä valmentajina ihan päivittäin sparrailemassa ja sieltä eteenpäin yhdessä mennään. Jos lähdetään 7 viikon ekalle osalle, niin siellä viikoittain avautuu uusia teemoja, joissa jokaisessa on 4 askelta. Ensin vähän herätellään, sitten tulee tietoisku, sitten laitetaan omia tavoitteita ja sitten tulee liuta tehtäviä sen mukaan, että mitä sä itse koet, mitä sä tarvitset. Eli missä muutoksen vaiheessa sä olet tänään. Ja sitä kautta sitten mennään samankaltaisesti aina viikosta toiseen. Ja helpon näköistä ja millä vaan vimpaimella, niinhän se sanotaan. Eli toimiko tämä tällä vai tällä laitteella, niin semmoista ei onneksi tarvitse enää kysellä. Palautuminen on tärkeää. Sitten työn imua, mistä mainitsin. Työn imu lisää tuottavuutta. Professori Jari Hakanen on meillä tutkinusta pitkään, ja hän myös aivan ihanasti ensi viikon työterveyspäivillä Helsingissä määrittelee vähän tätä työuupumuksen käsitettä uudestaan. Me nähtiin edellisenkin puhujan kalvoissa, puhuttiin niin kuin masennuksesta ja muusta, eli meidän tavoitteena työterveyslaitoksena on, meillä on ihan huikea ja massiivinen tutkimus tällä hetkellä käynnissä, missä nimenomaan työuupumuksen käsitteen ja työuupumuksen tutkimusta nyt hyvin painokkaasti viedään eteenpäin. Työn imu on sitä omistajuutta omasta työstä, sitä intoa, ponnekkuutta, sitä, että sä meet mielellään töihin. Ja millä tasolla sä siinä oot, niin sen parantamisesta on tässä valmennuksessa kyse. Ja sitä tehdään työtä tuunaamalla. Työtä tuunaamalla, niin siinä on 2 tärkeää elementtiä. Sen lisäksi, että sä voit asennoitua ja kokeilla sun työssä erilaisia tapoja, niin sitten sen lisäksi sulla on sellainen johtaja, esimies siinä mukana, joka ei ainakaan tärvää sun hyvää tuunausideaa, vaan lähtee sun mahdollistajaksi, että hei, kokeillaan tehdä tämä toisella tavalla. Ja tässäkin valmennuksessa siellä on mukana meidän työelämäasiantuntijat, jotka auttaa ja sparraa ja on läsnä siellä, jotka pystyy sua tukemaan. Ja sillä tavalla niin mukavasti eteenpäin ja vähän sama homma, että toi meidän Jari Hakanen on niin kiireinen joku, hän on joka paikassa aina puhumassa, niin me ollaan onnistuneesti monistettu eli kloonattu hänet videoilla ja kannattelee sitten valmennusta siellä eteenpäin. Sitten me aika usein mietitään myöskin sitä ihmisen hyvinvointia sen digitalisaation äärellä. Siellä puhutaan kognitiivisesta ergonomiasta, miten aivotyö voi olla, miten se jatkuva tietotulva, viekö robotti mun työtä, mikä se oikeasti on se tekoäly. Tämän koulutuksen tavoitteena meillä on antaa kaikille tavallisille tallaajille, meille jokaiselle riittävästi tietoa, että meidän oma asiantuntijuus, olkoon se ihan mikä tahansa, on valjastettavissa sen teidän työpaikan tekoälyprojektiin tarvittaessa. Hirveän usein tekoälyprojektit lähtevät liikkeelle, että palkataan data-analyytikko ja laitetaan se johonkin peräkammariin, että teepä meille nyt tekoälysovellus. Mutta se kun ei tiedä teidän töistä, se ei tiedä miten teidän työ voisi helpottua tekoälyn avulla, niin eihän se sitten osaa tehdä sellaista. Eli tarvitaan riittävästi ymmärrystä ja yhteistä kieltä ja myöskin se ajatus siitä, että kaikki tietää riittävästi, missä sitä tekoälyä on jo nyt, miten siitä puhutaan. Eli semmoinen sopiva rapsaus kaikenlaista. Ja samalla tavalla taas se näyttäytyy vähän kaikilla laitteilla. Ja niin kuin sanoin, niin se kiirehän on meillä kaikilla se niin meillä on aika massiivinen tutkimus, tämmöinen aikajärjestys asiantuntijatyössä, jossa tuhansia asiantuntijoita tutkittiin ja selvitettiin, mitkä on ne ajanhallinnan ydinhaasteet. Ja sen jälkeen me lähdettiin kehittämään niihin ratkaisuja. Eli sellaisia asioita arjessa. Kaikki on kuulleet sanan priorisointi. Priorisointi on kirosana, jos minulta kysytään. Mutta sitten kun annetaankin työvälineitä,
miten priorisoidaan. Se on itse asiassa aika yksinkertainen nelikenttä, jossa työtehtävät määritellään kiireellisyyden ajan ja tärkeyden mukaan sinne nelikentän eri osa-alueihin. Sitten tehdään kylmä viileesti eri nelikentät kerrallaan, mietitään, että mitä tänään ehditään, mitä huomenna. Hyvin yksinkertainen. Sitten kun siihen ottaa sen, että hei, tässä on tämä työkalu ja mä teen tämän näin, niin jaha, sieltä se lähtee. Jokainen moduuli, tuossa aina livahtelee noita moduulien nimiä, niin meidän kaikki valmennukset on rakennettu sillä tavalla, että ihminen voi omalla ajallaan silloin, kun haluaa, niin noin tunnin aina yhteen moduuliin, jos uhraa, niin se on aika hyvä. Vähän tämmöinen nopeampi selaileva oppijatyyli niin puolessakin tunnissa. Mä kuulun niihin, semmoinen kärsimätön kuin äkkiä, että vähän ja valikoi, niin silläkin kyllä hyvin pärjää. Ja meillä esimerkiksi tässä ajanhallinnassa suosituin moduuli on tämmöinen mentaaliajanhallinta, joka on oman keskittymiskyvyn ylläpitoa ja tämmöinen mindfulness-tulokulma sinne, niin se on aika mielenkiintoinen. Tuosta vähän sanoinkin, että noin tunnin moduulia per juttu. Ja me ollaan tuossa meidän osastolla teidän tukena ja apuna. Myöskin kaikesta muusta meillä on siellä osastolla, teille voidaan keskustella. Ja jos teidän työyhteisössä on tämmöisten tarve, niin tulkaahan juttelemaan tai olkaa yhteydessä, niin varmasti saadaan asiat sitten järjestymään. Minä kiitän.